Mä ajattelin nyt, tai mä esittelen nyt mun lempivaatteet. Tää on siis joulukalenterin luukku 3. Mun yksi ihan lempipaita on tämmönen miesten tultapaita. Tää on kyllä Jonen, mutta mä varastin tän siltä. Indeksistä ostettu kangaspaita, mikä näyttää vähän farkulta. Mä oon esitellytkin jossain sen esittelypostauksessa. Ja nyt näin talvisin ja syksyisin tämmönen vaaleanpunainen villapaita. Tää ei kyllä oo kovin lämmin, mutta ajaa asiassa. Tämmönen toppi, mikä oli joskus D-paita, mutta mä leikkasin tästä topin, koska tää on näin paljon kivempi. Tulee käytettyä enemmän. Tämmönen Seppälä-alasmyystä ostettu kaulustoppi. Se on tämmöset blingit. Musta tää on tosi kiva. Mä oon pitkään etin tämmöstä. Tämmöset tummansiniset farkut. Villifarkut. Nää on ihan mun lempihousut. Ja näitä käytän varmaan kaikista eniten. Tämmönen Kyneltä saatu Bronxin huppari, mikä on musta ihan tosi ihana. Ja tää on tosi lämmin. Tämmönen iso. Tämmönen pinkki löysä toppi. Niistä näkyy kyllä vähän läpi. Sitten mä sain vähän aikaa sitten Jeenalta tämmösen vihreän hupparin. Tää on taas sieltä tämmöstä pehmeätä jotain juttua. Tää on tosi kiva. Tämmöset vähän löysemmät farkut. Tai no, en mä tiedä löysemmät tämmöset. Näihin on mun kaverit ja ite on kirjoitellut kaikkea, mutta nää on musta tosi kivat. Tää on mun päällä oleva paita, tämmönen löysä pitkähihainen. Tää on kanssa ihana. Joitain vaatteita mä en voi nyt esitellä, koska ne on pesussa, mutta myös tykkään käyttää hirveästi legginsejä ja yksi semmonen valkoinen kangaspaita. Eipä mulla tässä muuta. Heippa!